Hyvä, hyvä. On iso. Yes, yes. Hyvää huomenta. Ei, terveisiä täältä Merikarvialta taas. Nyt just kävi tehtaan myymälässä kaveri. Se on tullut Savonlinnasta. Nuori mies, ei mitään haju minkä niminen, mutta hänen vanhemmat sanoi, että he on käynyt Lapissa kalassa ja joka paikassa kalassa, eikä mistään ole ikinä mitään tullut. Ja sitten he on lähtenyt nyt Merikarvialle. Ja näyttää aika hiljaiselta. Mua alkoi koskea sen niin paljon, että nyt mä aion mennä tuonne jokirantaan, etsiä sen nuoren miehen. Ja siitä tehdään tänään kalakingi. On sitkeä kaveri. Katsotaan, mitä meidän päivästä tulee. Sain kuulla, että nyt on Holmankoskeen jääty kalalle ja ei muuta kuin käydään kattoo, miltä näyttää, tuleeko sieltä kalaa. Että tuohon itsekin ihan vähän hiljempaa. Vähän hiljempaakin. Tuleeko kalaa? Ei vielä. Ei vieläkään? Ei vielä. Mutta aurinko paistaa ja luonto on kaunis. Kyllä, tarkoitit sä tätä paikkaa. Tätä paikkaa mä tarkoitin. Ja sä hyvin kyllä osasit paikalle. Tiedätkö sä, mitä mä ajattelin? No. Sä sanoit, että sä oot käynyt pohjoisessa ja Itä-Suomessa ja monessa paikassa kalalla ja ei oo ollut aina paras kalansyönti, niin mua alkoi niin käymään sydämen pohjasta, että lähtisitkö sä mun kanssa kalalle? Kyllähän se minun puolesta onnistuu. Kysytäänkö isiltä ja äitiltä? Voi isiltä. Saanko mä ottaa pojan mukaan? Kyllä, sinä saa ottaa. Selvä. Sieltä tuli ei lupa. Ja mä ajattelin, että lähettäis vähän kokeilee kirjolohta ja kokeiltais myös perhokalastusta. Miltä se kuulostaisi? Ihan oikein. Hei, sano video alkuun. Mikä sun nimi on? Jarkko. Ja kuinka vanha? 12. No niin, mies parhaassa iässä ja on Jarkko oikea kalamiehen nimi. Lähetään hei katsomaan, antaako ahti meille ahvenia taikka lohikalaa. Ja mä en pysty sitä kalaa sulle antamaan, mutta mä teen kaikkeni, että semmonen voitais saada siiman päähän. Ei muuta kuin lähetään kokeilemaan. No niin, onko Jarkko valmiina lähtemään? Kyllä. Ja fiilis on katossa. Se on oikein. Sulla on omat välineet mukana. Mä otan tästä hei vielä yhden koskisetin ja sitten perhosetin mukaan. Ootko sä heittänyt perhoa vielä? En oo. Tänään pääset sitten elämässä ensimmäistä kertaa. Ja optimistina mä otan vielä haavin matkaa. Eihän sitä tiedä, vaikka sitäkin tarvitaan. Rennosti aloittaa, niin onnistuu. Niin justi, ei oteta isoja paineita. Osaako Jarkko sanoa, nyt kun tultiin tähän Koskenrantaa, että mistä kannattaa aloittaa? Kyllä mä varmaan veikkaisin, että jostain tosta, mutta sä ruot tiedemies, niin sä voit päättää. Sanotaan näin, että yhtä vähän mä en tiedä näistä asioista kuin sinäkin, mutta sen mä oon kuullut vanhemmilta sediltä, että nyt kun tähän koskelle tullaan, niin lähdetään tonne mahdollisimman ylös kävelee. Ja kävellään sen koske yläosaa ja sieltä sitten heitto kerrallaan tullaan pikkuhiljaa alaspäin, niin silloin me saadaan hyvin haravoitua tää koko alue, että monta kertaa se lohikala on sellainen, että ei se tossa niinku surffaa ja liiku hirveesti, että se on makaa siinä tietyillä paikoilla kivien kupeissa ja montuissa, niin sitten kun me itse liikutaan, niin meillä on parempi mahdollisuus saada se kala. Niin useimmiten se voi olla tuossa ihan rannassa. Juuri näin. Yleensä ei tarvi vastarannalle heittää. Ja lähdetään tuosta kosken yläosasta ja tullaan sitten pikkuhiljaa alaspäin. Ja onko sulla minkälaisia tavoitteita tältä päivältä? Vaikka saataisiin edes joku tärppi. Juuri näin. Enempää en uskalla sanoa. No aivan oikein. Sulla on niin mahtava asenne, nuori mies, että me kuule, kyllä me se tärppi, jos ei muuta, niin me saadaan maapallotärppi. Ensimmäinen heitto. Siellä on tosiaan siiman päässä nytten, niin lippa uistiin ja katsotaan, että
tarviiko se kala minkälaista uittoa? Tässä on tosiaan niin tässä lippauistimessa niin tehty karvasta siihen niin sanottua näköä ja kokoa ja väriä. Katsotaan, onko siellä tikkahakkaa jossakin tuolla puussa. Tiedätkö, mitä me voitais tehdä? Kelaapa se heitto, sulla on ihan sika hyvä se virveli. Ja se on niinku todella pätevä, mutta se on vähän raju tähän koskikalastushommaan, että se on varmaan hauelle tarkoitettu. Siinä on sen verran paksu tuo kuitusiima. Niin siinä setissä ei ole mitään vikaa silloin, kun kalastetaan haukea. Mutta jos ahventa ja kirjolohta ja tämmöistä haluaa siitä nauttia, niin kokeilepa, mä otin sulle setin mukaan varulta. Niin tässä on niinku setti. Sä voit sillä heittää, niin mikä ero tällä on nyt? Mä näytän, ettei sitten tuu semmonen olo, niin katoppa näitä siiman paksuudet, kun pistetään vierekkäin. Joo, tää on paljon ohkaisempi. Siinä on siinä koskisetissä, niin on paljon ohkaisempi se siima. Siinä on 0,14 milliä. Tää vapaa on paljon kevyempi. Ja siinä on vähän notkeempi se vapaa, niin jos meillä se päivän aikana saadaan vaan yksi tärppi, niin meillä ei ole varaa sitä menettää. Niin katotaan. Ja nyt sä näet sen isoimman eron, kun sä heität. Lentää pidemmälle. Se lentää justiin. Joo. Tuplaten pidemmälle, että se ei ole mitään, mä en halua sulle mitään uutta vapaa lähteä myymään. Sä pärjäät tällä tosi hyvin, kun kalastellaan haukea ja heitetään isompia vieheitä, mutta tällään koskikalastuksessa niin se sitten on mukavampi kalastella tällä pienemmällä setillä ja kelan koko on. Se on sitten niinku heti tuplaten pienempi siinä, niin sä pystyt koko päivän kalastamaan. Mut tämmösellä mä tein pienen vaihdon tähän alkuun, niin me nautitaan päivästä paremmin. Heitot lähtee kyllä hyvin. Kuinka kauan sä oot kalastanut? Noin ehkä 6 vuotta. 6 vuotta, se on kyllä, se on puolet sun elämästä. Heti kun sä tulit tänään tehtaan myymälään, niin mä näin jo sun silmistä, että sä oot kalastaja. Kyllä. Ja se on meillä tää juttu semmonen, että me kyllä halutaan tukea kalastajia ja me tehdään susta tänään kalakingi. Se on jo selvää, kun sä kalareissun alkuun jo sanoit, että hei se riittää, että tärppi saadaan. Niin sulla on niin nöyrä asenne luontoa kohtaan ja se on se yksi tekijä, miksi susta kalakingi tänään tehdään. Kalakingiksi haluaa kaikki, mutta me ei pystytä. Ehkä 1 000:sta voi päästä. Ja kyllähän se tuntuu pahalta, että kaikki ei saa sitä mahdollisuutta. Ja joskus joidenkin mielestä ne sanoo, että miksi joku toinen valitti eikä häntä. Mä haluaisin viedä kaikki, mutta ei vaan mahdollisuutta ole. Mutta kaikki on silti kalakingeja, jotka käy kalassa. Ja vie pyytää kavereita. Nyt on varmaan alitotarppi. Se on hyvin mahdollista kuulla. Mä heitin tonne, niin saman tien jo kuvautti silleen nopeasti. Ei muuta kuin uutta heittoa se on, kun mä alan höpöttämään liikaa, niin sitten se Sieltä tuli hei se päivä ensimmäinen tärppi. Ei muuta kuin heitetään vielä kerran ja kelaappa vähän reippaammin, sitten annat vähän aikaa vajota. Ja sit lähet reippaammin kelaamaan. Katsotaan, että jos se aktivoitus siihen, että viehe meneekin yhtäkkiä nopeammin. Vielä kerran pitää. Katoppas, siellä kävi. Siinä oli selkeä pintakäynti. Sieltä lähti viehe justiinsa siihen kohtaan.
Pitäisikö meidän kokeilla perholla? Kyllä voidaan. Selvä. Mä annan tosta sulle perhovälineet. Niin jos se on tää aamu semmonen, että sille ei kelepaa, kun tuo pieni ja pistetään tämmönen vihreä musta marapou hässäkkä niin sanotusti siiman päähän ja sä voit ootko sä koskaan heittänyt? En. No me tehdään sillä että mä opetan sulle heittämiseen ja sä opit sen kyllä kun homma lähtee käyntiin. Oho, kokeilee. Elikkä täydellinen heitto. Nyt se on sinne heitetty, anna olla siellä. Ja heittotilanteessa niin laske vavan kärki lähelle vettä, just näin. Ja sitten ota sen siima sinne oikean käden sorme alle, pidät samalla kahvasta kiinni. Ja sit sillä toisella kädellä nypit sieltä siimasta, sillä vasemmalla kädellä. Ja sillä justiin. Ja nyt joka nypyllä niin se perho heilahtaa. Ja jos siellä kalaa on liikenteessä, niin se sitten ottaa. Ja jos perhovehkeessä nappaa kalaa, niin ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin nostaa sitten vapaa pystyyn. Ja hyvä. Siitä voit vielä tehdä uuden heito. Se nousee kyllä se siima, kun nostaa vapaa. Just näin. Ja sieltä. Loistava. Etkö ole ikinä ennen heittänyt? En. Näyttää kyllä niin kuin olisi aikaisemminkin tehty. Ja just sillain nyppii, niin saadaan se perho liikkumaan. Ja tuolla on hyvä seurata sitä perhosiiman päätä. Et välillä kun tekee tauon, ja jos se perhosiiman pää tuolla yhtäkkiä liikahtaa, niin se on kalan merkki. Niin silloin vaan sitten nostaa vavan pystyyn. Tää on kyllä käsittämätön. Vähän aikaa mehtikköä kuunneltu, niin siellä on ollut tikka ja närhi ja äsken puhalteli pyy. Muistaaks sä millain pyy sanoo? En muista. Tuolta vastarannalta aina välillä kuuluu. Se on vähän kimeempi kuin ihmisvihellys. Nyt se perho ui siellä koko ajan. Just näin. Siinä kävi kala. Ai. Lähti heitto ja nyt voi sitten varovasti lähteä nyppimään. Siimaa, semmosia 3 sentin nyppyjä. Just sillai. Pikkuhiljaa ja heti jos näkee, että siiman siellä päässä tapahtuu jotain, niin nyt pysähty siima. Mikä siellä on? Onko? Sit vaan kelaat. Sit vaan kelaat. Mä ajattelin, että se on pohjassa. Siellä, hyvä. Eikä tarvi kelata täysillä, että pidät vaan vavan pystyssä. Siinä, hyvä. Mahtava! Mä ajattelin, että se on pohjassa. Anna mennä, jos se ottaa. Hyvä. On iso. Yes. Annat vaan mennä just sillä hyvä ja välillä kelaa, kun tulee löysää. Aivan mahtava, kun mä ajattelin, että se jäi pohjaan, kun ei se siima liikkunut mihtään ja yhtäkkiä lähti. Aivan käsittämätön. Hyvä Jarkko. Sieltä. Tää on jyrkkä penkka, niin siitä vaan. Ja jos se antaa mennä, niin sit päästät löysää. Päästä vaan löysää sieltä välillä. Just näin. Väsyt. Anna mennä siitä, hyvä. Se väsyy siellä. Mahtavaa homma, Jarkko. Hyvä. Sit kelaat vähän se. Hyvä. Hieno. Ja sitten siitä nostat vaan, ei tarvi kelata, nostat vavalla tänne näin ja vedät samalla haavia kohti. Käsittämätön. Se on siinä. Yes. Se on siellä. Se on heti niinku kunnon kirjolohi. Huh, kaunis se kala. On siinä. Ei muuta kuin fonkalle tänne. Penkalle. Kato mikä kala. Kaunis iso kirjolohi. Ja sanoitko sä oikeesti, että sä et ole ikinä ennen heittänyt perholla? En noihin. Aivan käsittämätöntä. Huh. Ja se perho, se on niin hyvin suupielessä kiinni, että ei ois karannut. Se oli tää musta vihiriä. No pihdit, sä voit irrottaa sen sieltä aivan käsittämättömän hieno juttu. Se on
aika tiukas, hienoa. Sä saat tän reissun jälkeen sit sen perhon muistoksi. Se on kaunis kirjolohi. Se on upea tää purppura kylki ja sää siellä takana onnistuneena kalamiehenä nyt kelepaa. Haluatko viedä sen kotiin jo ruuaksi? Kyllä, kiitos jos vaan käy. Totta ihmeessä, me kuules kalassa käydään sitä varten, niin sä voit tainnuttaa se. Siellä on kalapappi sitä varten. Mahtava homma. Ja sitten vaan verestetään. Verestetään. Kyllä mulla on kuule Jarkko hyvä mieli. Niin ja tässä kullakin. Se on mahtava. Ja sulla on omaa fileerausveitti. Aivan käsittämätön homma hei. Yes. Me ollaan tässä 15 minuuttia kalastettu. Suunnilleen. Ja kokeiltiin virvelillä. Oli virveli vähän liian iso ja nopea. Mut siinä kävi kala pinnassa. Joo. Kala kävi pinnassa, perho lensi sinne ja ensimmäinen kirjolohi on totta. Siitä kuule saa mukavat fileet ja on kuule pullee kaveri. On pullee ja kiukkunen. Toi ensimmäinen perho. Juuri näin ja mahtava sellainen. Ei tullutkaan ihan heti rantaa. Ei. Joutui vähän aikaa väsytellä. Kun pitää pään kylmänä, niin silloin se tulee. Se on juuri näin. Vieläkö jatketaan perhokalastusta vai heitäksää virveliä? Kyllä mä perholla voisin harjoitella nyt. Aivan oikein. Nyt on siihen mahdollisuus. Se on tosiaan virvelin kanssa, niin se homma on ihan helppoa. Mutta ei tää perhohommakaan, sit kun se heiton vähän aikaa harjoittelee, niin ei sekään vaikeaa. Ei oo vaikea. Ei muuta kuin Juuri näin. No ei siinä saa kuin enempää pyydä kuin tärpi. Juuri näin. Tärpin pyytää, niin se kala voi sieltä tulla. Koulussa on kivointa. Sanotaan, että liikunta. Liikunta on mukavaa. Siinä saa niinku purettua se ylimääräisen energia. Mitä sä teet vapaa-ajalla muuta kuin kalastelet? Välillä pelaa ja sitten potki jalkapalloa. Oikein, se on. Mä harrastan jalkapalloa. Juuri näin. Jalkkis on mukavaa ja siinä saa energian pois. Ja sitähän jalkkista tarvitaan, että sit kun pelaillaan, niin siinä ei yleensä tuu hiki, niin sit on hyvä käydä just jalkkista potkimassa, niin saa sen sitten. Koska joka päivä pitää 4 tuntia vähintään niin kun olla liikenteessä sillä, että hiki lentää. Tiedätkö sä, mitä me tehtiin pienenä? No. Me tultiin koulusta kotiin jo. Me oltiin aamusta iltaan puussa. Taikka me juostiin pitkin mehtiä ja kerättiin käpyjä. No kyllä me käpysotaakin, mutta meillä oli semmoinen maantien varressa, niin me oltiin puihin rakennettu semmoinen sähkötyslinja. Meillä oli peltipurkkeja ja kun langasta veti, niin sen kuuli monen saa metrin päähän. Ja, eli ensimmäinen vaihe on, että me nostetaan vapaa vaan suoraan ylös 2 metrin korkeuteen. Siihen. Vähän vielä ylemmäksi. Siihen. Sitten kuvittele, että tuo vavan kärki on maalisuti, niin piirrä tonne suoraan sivulle niin joulupukin reen jalas. Ja pikku tauko siihen ja sitten heitto. Nyt tauko unohtui. Kokeile uudestaan. Eli nosto. Sitten joulupukin reenjalas ja tauko. Ja siitä heitto. Täydellinen. Ja kokeilepa uudestaan. Eli nosto. Joulupukin reenjalas. Tauko. Ja siitä heitto. Täydellinen. Ei muuta kuin paikanvaihtoja. Kokeillaan ensin sillä, että heitetään virvelillä läpi. Jos ei reagoi, niin sitten vaihdetaan perho. Joo, saako muuten vaihtaa oma tekemän perho? Totta ihmeessä. Se on paras perho, mikä on itse tehty, niin laitetaan semmonen seuraavaksi päähän. Ja sä voisit se mulle näyttää. Heti kun mä sain tiedon siitä teidän... siitä jigipilkistä. Joo. Mä ite rupesin duunaa sitä, niin siitä tuli talvella. Okei. Näytti kiinnostavalta, niin rupesin. Täällä on tällaisia. On sitten viimeisen päälle hienoja. Minkä perhon sä haluisit Mä mietin ehkä tätä. Joo. Koska täällä on tää pintti tuolla. Ehdottomasti. Mut on sulla jotain suosikkiä näistä? No kyllä mä menen sillä samalla linjalla mihin säkin. Pistetään se päähän ja kokeillaan sillä.
Se on itse tehty perho, niin se on paras. Jarkko, ne tuli kattoo mitä täällä tapahtuu. Kala. Ei muuta kuin lentokonemiehet, vetäkää tähän hätälasku kentälle, niin otetaan teidät mukaan. Pilkille. Tulee käytyy erittäin paljon. Mitä tuo ahventa, kuhaa, mitä sä pyytelet? Ahventa on enimmitseen. Joo. Se on talvella sellainen meille hyvän makuinen. Onko tullut mitään isomuksia? Ai ahvenia. Niin. Suurin ahven on noin 800 grammaa. No se on melekone. Ja se tuli sillä teidän jigille. Jigipilkillä sä pyydät? No se on, kato, kun vanhat papat meille sanoi, että eikö se ottaa vaan siihen perinteiseen, niin sit kun uskaltaa pistää siiman päähän jotain uutta, niin eihän ne ahvenekkaan sitä ole nähnyt. Niin. Näin se on nähty ennen, niin kokeillaan. Se on juuri näin, ja onhan se mielenkiintoista kokeilla välillä vähän jotain uutta. Nyt me tosiaan niin tultiin uuteen kalapaikkaan, ja tässä on nyt vielä jatketaan spin tube spinnerillä, ja heitetään ensin tää paikka läpi virvelin kanssa ja sitten otetaan perho. Se on hyvä sillä tosiaan niin sanottu haravoida tää läpi. Saako tehdä sulle semmosen kyselyvisa? Miten monta kysymystä? Ei monta. Okei, no kysy. Sun pitää vaan sanoa aina vaihtoehdot. No niin. Hirvikeitto vai hampurilaisateria? Ehkä hirvikeitto. Sä olit hyvä, mutta mä olisin ottanut se hampurilaisaterian, tiedätkö sä miksi? Niin. Mä oon syönyt niin paljon elämässäni hirvikeittoa. Mä en oo syönyt ytinä, niin sen takia mä halusin maistaa. Oikein, juuri tätä haettiin. No sitten jääkiekko vai jalkapallo? Jalkapallo. Joki vai järvi? No ehkä joki. Ehkä joki. Mutta kyllä se järvikin on aika mukava paikka. Kyllä. Sitten riippuu vielä. Vähän mitä hakee. Juuri näin. Sitten vielä. Jalokala vai petokala? Jalokala. Koska petokaloja saa useammin. Se on näin. Kävikö? En tiedä. Lopetetaan kyselyt ja jatketaan kalastusta. Silloin kun keskittyy johonkin muuhun, niin silloin saattaa täällä. Juuri näin. Sieltä siima poikki. Sitten sä saat pitää sen perho. Kiitos, mä olisin. Se on nyt muisto sun ensimmäistä perhokalasta. Ja sit näytäpä vielä se sun oma tekemä, mikä tulee seuraavaksi siiman päähän. Juurikin pienellä pinkillä. Siinä on perhossa siipi on vähän niinku ketun karvaa. Ja kiristyy ensin noin. Joo. Sit kun vetäset, se jää tollaista. No se on komia. Se on komia. Nyt laitettiin oma tekemä perho siiman päähän. Virvelillä heitettiin ensi. Ei tapahtumia. Katsotaan, mitä tapahtuu sitten perhovälin. Heitto menee hienosti. Niin kauan kun virta kuljettaa sitä siimaa tänne meidän rantaan, niin se perho ui ja sit voi alkaa tekemään niitä nyppyjä siitä Nyt oli kala. Huomasitko? Huomasin. Ei muuta kuin uusi Se oikein heilahti se siima. Mahtava homma. Sitten vaan uusi heitto. Susi. Onko teillä päin susi? Ei.
täällä susikanta, miten iso? Ei täällä susia, ne on metsästyskoiria, no oikeesti. Onks täällä hirviä miten paljon? On täällä hirviä, on hyvästi. Täällä on aika paljon. Käy kaverit hirviäissä. Nyt oli hyvä heitto. Sit vaan antaa valuu sinne ja odotetaan tärppiä. Mitä sä toi ajattelit, kun mä tulin kameran kanssa sinne rantaan? Sä käänsit päätä, niin mitä ekana ajattelit? Mä ehkä ajattelin, että näin yhä sattui tämmössä mua kalalla. Mistä sä niin meinasit ajatella? No kun mä oon niin paljon niistä videoista nähnyt, että sä aina hiippailet sinne rantaan ja... Joo, se tota... Jos ei mulla olisi ollut kameraa, niin oisitko sä vaan ajatellut, että tuleeko se kysyä kalalupia vai mitä? Ei tuottanut tulosta. Edellinen paikka Ylävirran puolelta, tossa kävi kala, niin kokeillaan vielä tää kosken niska-alue. Siitä onkin hyvä heittää. Loistava. Jarkko on tässä pistää kalaa, eli maha on avattu ja sitten otetaan sieltä kaikki sisälmykset pois ja pestää hyvin hyvin kalan maha sieltä. Se luiskahti sinne. Kyllä saamamiehen kelpaa hymyille. Siinä on kunnon lohi ja sitten putsataan pöytä ja... No niin, siellä on kuulkaa saamamiehen lohi ja... Se on perattu ja Nyt on päivä pulukas. Oli mahtava kalastuspäivä. Mun pitää ottaa hattu pois sen takia ja kiittää sua mukavasta päivästä. Saatiin raitista ilmaa ja... Sä alkuun sanoit, että jos me vaan edes tärppi saatais, niin se oli niin nöyrä aloitus, että se ahti päätti antaa jotain isompaa ja me saatiin oikee kirjolohi sitten ja vielä perho vavalla siiman päähän. Niin hei, mä haluan tehdä susta kalakingin ja kalakingiksi tuleminen, niin se tarkoittaa sitä, että kalakingiksi pääsee ne kaverit, jotka käy raittissa ilmassa. Ne on aktiivisia ja ne menee sinne ulos ja kalalle ilman, että vanhemmat patistaa. Ne on oma-aloitteisia ja sitten otetaan vielä kavereita mukaan, niin sä saat tänään kalakingisnäpärin. Ole hyvä. Siihen kuuluu vieherasia ja täällä on sitten vielä kalamittatarra. Ja tän sä saat mukaan, sä oot nyt virallisesti kalakingi. Ja tiedätkö sä mitä? Mä katsoin, se perhoheitto lähti niin hyvin. Niin sulla on kaksi vaihtoehtoa. Mä annan sulle joko koskikalastusvirvelisetin tai perhosetin. Perhosetin. Sitten lähdetään valkkaamaan. Tässä on samanlainen setti, millä me tänään pyydettiin. Tää on tosi easy. Tää on tehty kirjolohi ja taimenen kalastukseen. Tää tulee tämmöisessä kestävässä kuljetusputkessa. Ja täällä on kela, siima ja vapaa, kaikki valmiina. Se ei tarvi mitään muuta kuin perhon pää. Nyt sä pääset heittoharjoittelemaan. Tämä jää kuule sulle ihan ikiomaksi. Ja sitten perhoja. Tässä on 50 perhoa tässä lajitelmassa. Niin sä pääset niillä sitten alkuun. Ja talviko tulee. Ja tiedätkö sä mitä? Sä saat alkaa sitoa niitä perhoja itse. Elikkä, nyt sä tulit ihan oikeena päivänä oikeeseen paikkaan. Elikkä sä saat perhonsidonta tämmösen setin ja siihen työkalut.
Ja nyt löytyy sitten YouTubesta niin jokaiselle perholle sidontavideo, kuinka se tehdään. Ja siellä myös näytetään, miten nämä työkalut toimii. Niin jos saisitko näillä talven kulmaa? Ei voi näyttää pelkän tällä laatikon, kun mulla on tota. Sulla on jo nämä. Sä olet vielä tommonen niinku fiksu poika, että sä et tarvi mitään ylimääräistä. Sä saat sen. Ole hyvä. Ja totta, mä toivon, että niillä sä pärjäät talven ja saat sitten ehkä pikkasen vähemmän sitä peliaikaa, mutta eihän sitä enää tarvita. Näin se menee. Kiitoksia paljon. Mulla oli mukavaa. Nyt lähdetään syömään. Kiitos. Haluatko sä lähettää Suomen nuorisolle vielä terveisiä? Käykää kalassa ja nauttikaa raittiista ilmasta. Hieno homma. Nyt on, Jarkko, päivä kalasteltu ja päivän päätteeksi tultiin hei paikalliseen syömään hampurilaiset. Taisi tulla tuossa ulkona ihan nälkä. Kyllä, varmaan vähän. No mitä sulla on hei loppupäivän suunnitelmat? Jatkaa kalastusta. Aivan. Mä tiesin ton vastauksen ja nyt on semmonen juttu, että sä varmaan mietit, että miksi niitä palkintoja tulikin niin paljon. Johtuu yksinkertaisesti siitä, että sä oot tämän päivän aikana kertonut, kuinka paljon sä oot käynyt kalassa ja monen vuoden aikana. Eli tää ei ole semmonen hetken huuma, vaan kalastus on ihan oikeesti sun harrastus ja mä haluun oikeesti sitä tukea. Ja mä toivotan sulle loppupäiväksi kireitä siimoja. Tää video sitten tulee YouTubesta ulos, kun mä kerkeen sen editoimaan ja toivottavasti me vielä nähdään. Mut suuret kiitokset sulle. Oli mukava, kun pääsit tulemaan ja suuret kiitokset vanhemmille siitä, että lähditte poikaa käyttämään. Elikkä te ootte kyllä kans kiitoksen ansaitut. Ei muuta kuin mukavaa syksyä. Kiitos.